Nyt haettaisiin sitten vähän semmoista erilaista harjoitusta, eli se ehkä semmoinen vauhtikestävyysharjoitus. Mitä se käytännössä tarkoittaa? Eli sulla käytännössä niin laitetaan tänne mittarille nyt alarajaksi sun peruskestävyyden yläraja 130 ja ylärajaksi laitetaan noin suurin piirtein 155. Ja yritetään pitää syke sillä 130 ja 155 välissä. Jes, tää ei olekaan se oksennusharjoitus. Tää ei ole semmoinen oksennusharjoitus, mutta tää on kuitenkin semmoinen reippaampi, vauhdikas harjoitus. Ja mitä se tarkoittaa sitten kunnon kehityksen kannalta? Minkälainen harjoitus tää sitten on? No tää on semmoinen, mikä kehittää erittäin hyvin sitä sun kuntoa. Sulle tulee pikkusen maitohappoa, sun hengityselimistö kehittyy. Ja ennen kaikkea sun hiihon tommonen taloudellisuus tuossa vauhikkaammassa hiihossa kehittyy. Eli tää on tosi hyvä harjoitus sulle sitä vuokattihiihtoa varten, että sielläkin sä tuut menemään. Siellä vauhtikestävyyden ylärajoilla varmasti aika paljon ja tää kehittää tosi paljon sitä sun semmoista kilpailu- tai tommoista kilpakuntoilijana sua. Mitkä sulla on noin rajat? 150-170 on mulla ne rajat. Mikä sun maksimisyke on? Mun maksimisyke on 192. Onnes olkoon. Kiitos, kiitos. Hyvin menee, Risto. Hyvä, Risto. Jaksaa. Hyvin nousee. Tää on viimeinen nousu nytte. Hyvin menee. Ja loppuun asti rennosti. Hyvä. Paljon oli syke lopussa. 148. Joo, hyvä. Mulla on 125. Sulla tuli hyvä vauhtikestävyysharjoitus. Jep, ja hyvä mieli.